Okei. Jostain syystä pikkasen tumman alkoi tuo siirtymä, mutta ei se mitään. Sitten me voitais ajella Little Jacobin tykö. Voitais kyllä soittaa Romanille tässä kohtaa, miten sillä menee. Kyllä ikävä. I thought all I'd been doing since I got here was helping you out. You have, but I mean officially. I need more drivers for the cab company. I'll pay you properly. Okay, then. Just call me whenever you want to take a fare. You can do as many as you like, Nico. There are always more customers. Okei, okay. En muista, onko toi 100% suoritusta vaativa juttu. Voi olla, että jossain kohtaa striimissä innostun noita tekemään, mutta ei tässä kuvatessa. Jaha, Vladilla olisi meille lisää töitä, niin mä unohdin, mä oon tosiaan tuon tekstin edessä. Soitetaan sille. Okei, sitä ei saanut kiinni. Poistetaan aina noin viestit, sitä myötä kun ne tulee. Mä nyt muistan, että sillä on meille töitä tiedossa. Mutta me mennään Little Jacobille, koska se oli tässä vähän niinku jonossa. Jonossa nyt ennen Vladia. It's Nico. Nico? Yeah, me bleach hard last night, you know. Me soon come, yo. Just hold on. What? What up, Nico? Hey. Love to see the man, you know. What to my man, Roman? Roman? Yeah. He's okay. Yeah. He's still waiting for his big break, eh? Big break? Sure. I promise I'll comfort to a fool, you know, Nico. A boy for creep before him can walk, you know. Yeah. Anyway, let's go for a little drive. Come. Yo, me have a deal for make, you know. We have to go down to Saratoga Avenue in Willis. The man taking this wheel, this herb don't do too well for my honor, my eye carnation. No. Unohdin vaihtaa ton kyykkyymenon näppäimme. Se on semmoinen C-hän, jos ei siinä siinä näppäimessä on mitään muuta. Sure you want some? I'm sure. You mind I keep the windows closed? Keep the ganja in the car. Hot box, see? So what's the deal? I'm buying some curry off a new sauce, you know? Don't know if it's all this herb, but I made a paranoid, I don't trust them. Who arranged this deal? Some arbor shots in the crew. Bad man know them a long time, but I think them faced it. If this goes wrong, I know what kind of shit bad man gonna lay upon them door, you know? You think this is a setup? I don't know. I've been smoking hard, you know. It fucks with my brain analytically. Let me think all type of shit. I dread it, don't trust yourself, can't trust no one else, see? You can't shake no hands when your fist be clenched. You hear me, brother? Sure, I hear you. Mä joutuu pujottelemaan. Ilmeisesti vähän unfinished business täällä. Go on a back in case one of them try to get jumped and run off with the ganja. Keep out of this vehicle, we might need to get out of here quick. Little Jacobilla on nyt tähän mennessä kyllä ollut tosiaan vähän mielenkiintoisempia tehtäviä. Passaa mulle. Niin me mennään oottelemaan tänne, mä nyt vaan katsoin, että se pääsee tuonne sisälle ylipäätänsä. Ja ketään kotona. Mitä se tekee? Se vaan hakkailee siihen. Mahtaako se? Okei, mä luulen, että se pääsee sitten vasta sisälle, kun mä menen tähän. No niin. Aha. Cho, did I have no stuff in order? Tried to take my car in. I still got it though. Finish them if them try to come out the back. I got the front covered.
No niin, se tulee takaa ulos. Kaksi. Kolme tyyppiä. En ihan nätisti menny. Ai jaa, toi voi olla elossa. Mitä? Hemmet ja poliisit perässä. Tää ei nyt mee kyllä ihan kauhean nätisti. Missä se Jacobi? Hemmetti. Nopea kyyti. Ei sinne päin, Jacob! Jacob! Missä sä meet? Tule nyt kyyti. No onneksi noin poliisikin sekoilee tossa. Ei min heldinä kiitin yöstä! Jacobilla meni kyllä ajatukset ihan sekaisin. Ja real bad man in a Nico. Respect. Power that Savannah Avenue in a middle spot. Kyllä nyt ihan iisesti. Jaha, Jacobi rupes taas pössyttelemään. Hyvät savut tulee ulos tuolta ikkunasta. Riittäisköhän tää Smolla ihan tässä? No niin. Nyt ei käännytä ympäri. Vaikka toi neuvookin sillä tavalla. I don't know what I will be doing without you, know. But I must say I got to get the blood clots to set I up. All right. Drive while I block up some more, you know, brother. Rascal, I think you can call a bad man. The fool. It's a dead fool. The boy has no match for I and I. It's nothing. Okay. Mä saan puolikas selvää, mitä toi hölpöttelee, mutta... Kyllä se varmaan jotain ihan järkevää, ehkä, luottavasti. Mitä peliä mä oon oikein pelannut viimeksi, että tää näyttää niin hyvältä mun mielestä. Mä en nyt oikein pääse jyvällä. Siis Dying Light 2 mä oon kyllä viimeksi legit nauhoittanut. Kyllä sen peli nyt pitäisi näyttää vähän paremmalta kuitenkin kuin tämän, mutta... En tiedä, siis... Kaunis on katsojan silmissä ilmeisesti. Mikä näyttää omasta mielestä hyvälle ja mikä ei. Mun on sen verran sanottava, että me ihan sitä Dying Light 2 ulkonäöstä kuitenkaan. Kumea peli, mutta ei silti ihan niin kumea. Ja crucial, brother Nico! Come on, right! All right, you ready? I will set this place on fire to blood clot. Ai. Tää homma hoitu. Oho. Jotakin melkein. Noi. We can't get the shot on the boy. Check the window. You see him up there? Rauhallisesti vaan kävellä. Mennään kyllä vähän räiskymiseksi tää homma. Ihan vähänkään. Noni. Ah, irtisi sitä seinästä. Mihin, menikö se? Ah, Jacob jo tänne. Menihän se. Kuoliks? Ei. Nyt kuoli. Noni, sieltä saadaan first aidi. Elämät täysi. Wicked! You see it? And I get them all. Yo, make me book out here. I think some more soon turn up. Oo, mä otan tässä ihan rauhassa nää ja sitten voidaan lähteä mene. Paitsi kun tossa portas on. Noi. Okei, okay, täällä on vähän synkkää. Sumusta tuli. Oho, poliisi siinä. Toivottavasti mulla ei ollut ase kourassa. Okei, okay, mä ajattelin, mihinkä se... Mitä? Okei. Okay. Sovitaan, että me ei nähty tuota pukia. Ricky, I'll take me back at the cafe and thing. Real bad man gonna be happy with this and thing. Genuine. Thank you, my brother. Don't mention it. It was a pleasure. I look out for bad man like how you look out for Roman.
He's my cousin. Blood be the thickest bond there is, you know? Light is not always an easy thing in our style. Batman tell me, say, yo, Jacob, kill him. Jacob, shoot that, etc., etc. Ain't always logical, but I and I follow. See? That idea? I'm calling Stabberman for giving a school face. Orders are sometimes hard. You must be sure you agree before you follow. I have made that mistake myself a long time ago. For real. I know you're right, you know, brother. But Batman is my bro. I follow him wherever. No niin, saat tästä juteltu. There. Thanks for everything. Keep this little something and say, yo, we appreciate your assistance, see? We talk to you soon. See you later. Hey, hit the gas, buddy. Hyvä, savut tuolla autossa. No niin, hyvä. Saatiin se homma hoidettua. Pari sataa, meillä on $679 nytten tilillä. Vielä ei ole kauheasti käyttökohteita. Oikeastaan mitään mitä ostaakaan tällä hetkellä. Vähän tekisi mieli vaihtaa kyllä näitä näppäimiä. Mutta se jo koko ajan E-tä painamassa, että saisi tööttiä. You know, Roman, I haven't been having that much fun since I got here. Has been a lot like hard work. Well, you should hang out with your cousin more often. Maybe that is the problem. I'm sitting here with Brucey. Well, we're sitting here and calling the cops and watching them show up and look around. The fucking stupid bastards. You shouldn't cry wolf, Roman. Who knows when you really need help? Fuck! I think they see us. Have to call Nico. Nyt pongasi hienon auto. Tuo meidän on kyllä saatava. Minä jossain vaiheessa sanoin, että mä hain täydellistä autoa, niin se tarkoitti sitä, että kävin maalauttaa näitä. Nyt saisi jonkun tosi nätin väri, jaha. Siinä olikin poliisit ihan vieressä. Mutta tässä pelissä on kyllä se huono puoli, että tupaa menettää nämä autot, niin ehkä mä en koeta panostaa siihen enää niin paljon. Oho, nyt vähän FPS pätkäs tossa, mutta pikkuvikoja. Että mikä äänet tässä autossa. Noniin. Nyt mennään flärin tyko takaisin. Siellä on siellä kiva toimisto kantapaarissa. You're going to have your license revoked. What? My friend, smoking in a bar is a crime, plain and simple. Well, you're joking, right? This is a joke. Yeah, you're playing hey, a joke on me. Mallory, tell Fettig his cousin is okay. He just walked in. Great girl. Yeah? Stay away from her. Of course. Now listen, you did good with the business the other day. But now one more peasant is trying to avoid paying. Who? Moskovsky jerk who owns the laundry in the Masterson Street. Thinks in this country business is done differently. Says he will call cops on us. Okay. So? Jerk needs to be taught a lesson. Give him a beating. Let him know might is right. Hey! Stop that smoking back there! Special! Easy, buddy. Go on. Do what you gotta do. But remember, you see a cop, you don't know me. I see anyone, I don't know you. Ho, ho. Hello. Vlad говорит. Да, да. Что ты хочешь? Быстрее, я очень занят. Ой. Pienet slaavikyykyt pysyy paikat vetreinä. No niin, sitten taas flädi hommia. Saattaa olla, että kun mä olen noin ennenkin kuullut noin selitykset, niin mä taas keskittynyt yhtään, mitä se puhuu. Niin, otan tähän. Käydään perimässä taas velkoja. I have a message from Vlad. Shit! Stay away from me! Ja nyt menetettiin just se auto, mikä otettiin. Tää olisin mä voinut juosta tonne etupihallekin, mutta no niin, totta kai. Sitten nopea. Noin. Tupla V tätä S näköjään painamalla.
tää saa käynnistettyä auto vähän nopeammin. Hetkinen, etteikö mut tuu blista kompakti? Tää on tässä pelissä, tässäkin pelissä ihan hyvä, hyvä auto. Hetkinen, siis kapsulokilla saadaan joo. Eikö sulla kapsulokilla se cinematic-kamerakin? Onks siis mä nyt väärin? Oho! Oho! Meinaatko sä jotenkin selvitä sieltä? Noni. Hei, mies. Tää nyt, tää ei oo koskaan mennyt ihan tälläin tää tehtävä. Okei. You got me. You got me, okay? Why have you not paid Vlad the money you owe him? I'm going to. I've just been having the trouble getting it together. Vlad is impatient man. You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get blood out of your clothes. Do you understand? I do not ask twice for a favor. I understand. I will get it to her. I thought this country was different. No joo. Se oli taas semmoista kovistelua se. Vähän käy sääliksi näitä kavereita. I spoke to the laundromat owner. He gets the message. He will pay you now. I like your style. You can be an intimidating guy. It's a shame everybody knows what a stupid yokel you are when you're up with your mom. Huh? Come back to the bar soon. No, ehkä me mennään baariin sitten vaan suoraan. Aattelin... Tai no ei mitään. Mä menisin taas selittää sitä, että ajattelin lopetella ja että... Bla bla, että videopituus ja semmoista, mutta ei puhuta sellaisia. Joten mennään vaan sinne baariin ja jatketaan vielä hommia. Mulla on aina pakko mielellä ajaa tänne oikein päin. Näin. So she sends me out to the store, and I'm walking around, and I find Linnea, okay, this guy, where can I get some food? Yoko, there you are, okay. Vlad. Come on, let's go for a walk, okay? Right. Okay, come on. I don't even like this. That's a good Where are we going? To my car. Why? Because of your cousin owed me a lot of money, and until he pays me, you're fresh off the boat! Excuse me? Ass is mine. What the fuck you mean, why? Hey, you are a pretty relaxed guy, huh, Vlad? Come on! Panovince, старая ведьма! Come on, Yoko! What's wrong with you? You gonna jump me? No, I had a late night last night. Spent it with Mikhail. Great. Yeah, wild! Yeah, I guess you're right. So who the hell is Mikhail? Hey, Mikhail's the man! Shit! My nose is bleeding. Is my nose bleeding? No, not yet. Fuck this. Come on! Wait! I'm walking here! Let's go! Damn city, always trying to run you down, huh? Hey man, can I borrow Get a job, you deadbeat truckhead! Just a little change, man! Man, where do these people get off? Like I'm gonna pay for their drug habits! Well, say something! You are so fucking laid back! Moron! Come on! Want some? Good. We walked all the way over here so you could snort coke? No, listen. That's better. Huh? That's better. Man, Michael gets the good stuff. It's got some laxative in it, though. Gives you a stomach problem. Nice detail. Yeah, listen, where were we? I don't know. Oh, yeah. So, I need you to head up to Duke's and get a car for me. It's a silver blister. And it's packed in the projects by EIC subway station. Okay? Sure. You yeah. got keys? No. Yokel, I need you to take the car. Ask who owes Mikhail some money. Take his car instead, huh? We're gonna drive over there? What? Are we gonna drive over there? No. You're gonna take the train, buddy. You think I wanna be in the car with a peasant? Come on. I'm gonna go meet somebody. Have a little party. Fine. Have fun, dickhead.
Ja pitäisi sitten autoa lähteä tuolle pöllimään. Tota noin niin, hetko mikäs tää? Mikäs? Vai minun haulikko? Niin me saatiin jo puukko. Pesäpallomaila. Puukko vai pesäpallomaila? Jostain syystä tykkään kyllä puukoista. Nyt kuulosti kyllä oudolta ja väärältä. Mutta voi mennä. Otetaan pesäpallomailla hetkeksi. Mutta tässä kohtaa tietysti vähän heikko lopetella kun tehtävä kesken. Mutta ei se mitään, meikä handlaatan kyllä. Me lopetellaan nyt tällä kertaa tähän, koska tuntuu, että mun vireystaso ei ole nyt riittävä. Riittävä, niin menen tekemään jotain muuta tässä välissä. Mutta vaikka mä oon pelannut tämän pelin sen 3-4 kertaa jo läpi ennenkin, niin silti riittää intoa edelleen tähän. Tää on mukava palata tähän peliin. En tiedä kuinka monta kertaa mä tätä vielä niin kuin jaksan. Toki tämän pelailun totta kai ja näin, mutta tuleeko sitten vielä joskus remaster-versiosta, jos se tulee, niin pelailu. Mutta se jää nähtäväksi. Mutta tässä kohtaa mä kiitän teitä seurasta. Muistakaa tilata kanava, katsokaa tuolta lisää videota, näyttäkää tykkäys, pistäkää kommenttia. Me nähdään seuraavalla kertaa, joten se on moro.